Hyvää huomenta ja oikein lämpimästi tervetuloa mukaan Tietotiistain infoon. Tänä päivänähän meillä on teemana liiketoiminnan kehittämisen rahoitusmahdollisuudet, eli me kerrotaan niistä tukimuodoista, mitä ELY-keskus voi tarjota yritysten investointi- ja kehittämishankkeisiin ja niiden edistämiseen. Mä olen Tabeli Jokelaisen Eija, työskentelen yritysasiantuntijana ELY-keskuksessa ja kerron tässä ensin yrityksen kehittämisavustuksesta ja sitten minun jälkeen Tervosen Pauli jatkaa kertomalla maaseuturahaston yritystuista. ELYllähän on tänäkin vuonna erittäin hyvin rahoitusta käytettävissä yritysten kehittämiseen, eli siinä mielessä nyt on oikein hyvä hetki päivittää omat tiedot näistä tukimahdollisuuksista ja käynnistää sitten myöskin hankesuunnittelu. Käytännön asioista sen verran, että kysymyksiä voi laittaa tuonne chattikenttään tai sitten voitte esittää kommentteja ja kysymyksiä myöskin minun ja Paulin puheenvuorojen jälkeen. Lähdetäänpä sitten pitemmittä puheitta käymään läpi yrityksen kehittämisavustusta. Eli kehittämisavustushan on harkinnanvarainen avustus, joka on tarkoitettu pääasiassa PK-yrityksille kasvua tukeviin investointi- ja kehittämishankkeisiin. Tarkoituksenahan on kannustaa yrityksiä määrätietoiseen ja tavoitteelliseen liiketoiminnan kehittämiseen ja jakaa näillä avustuksilla sitten näihin kehittämishankkeisiin liittyvää riskiä. Rahoitusta suunnataan täällä Pohjois-Suomessa laajasti kansainvälistyville yrityksille sekä sitten maakuntien kärkitoimialoille, eli esimerkiksi valmistavaan teollisuuteen, ICT-alalle ja myöskin matkailualalle. Rahoituksen myöntämistä ohjataan laajasti lainsäädännöllä, kansallisella ja EU-tason säädöksillä, mutta sitten myöskin lisäksi EU-ohjelma vaikuttaa näiden avustusten kohdentamiseen, maakuntaohjelma ja alueelliset strategiat, ELYn tulostavoitteet ja käytettävissä olevat määrärahat vaikuttaa myöskin siihen, että miten näitä avustuksia voidaan kohdentaa. Avustusta voidaan tosiaan myöntää yritysten hankkeisiin, joilla arvioidaan olevan merkittävä vaikutus johonkin näistä kohdista, mitä tässä diassa nyt näkyy. Eli kasvu, kansainvälistyminen, innovaatiot, osaaminen ja tuottavuus on muun muassa tärkeitä sisältöalueita, kun näitä hankkeita suunnitellaan, mutta sitten erityisen tärkeitä on nuo kaksi viimeistä kohtaa, eli digitaalinen liiketoiminta ja sitten vihreään siirtymään liittyvät asiat, sisältäen myöskin sitten tuon energia- ja materiaalitehokkuuden. Tuossa aikaisemmin sanoin, että on aika laaja tuo säädöspaketti, joka tätä rahoituksen myöntämistä ohjaa, mutta sitten oikeastaan hieman niin kuin selkeyttämään sitä, niin kuin niitä myöntöperiaatteita, niin me on laadittu tällainen erillinen rahoitusstrategia ja linjaus, johon on sitten nostettu niin kuin ne kaikkein oleellisimmat asiat, joita hankesuunnittelussa kannattaa ottaa huomioon. Eli jos sitä hanketta on niin kuin lähdössä suunnittelemaan, niin kannattaa tutustua myös tähän rahoituslinjaukseen, joka löytyy ELY-keskuksen sivuilta. Avustuksen myöntämisen edellytyksenä on ensinnäkin se, että kysymyksessä on yksilöity ja rajattu kehittämishanke, eli tavanomainen operatiivinen toiminta on aina näiden rahoitusten ulkopuolella. Yritystoiminnan pitää lähtökohtaisesti olla myöskin päätoimista. Sitten asiat pitää olla sillä tavalla kunnossa, että esimerkiksi talouden osalta voidaan katsoa, että on edellytykset jatkuvaan kannattavaan toimintaan, eli oma pääoma on kunnossa, ei ole maksuhäiriömerkintöjä, ei verovelkoja, yritys toimii vastuullisesti muutoinkin ja että myöskin lupa-asiat on kunnossa. Eli nämä pitää nämä asiat täyttää ja nämä käydään aina sitten perusteellisesti läpi hakemuksen käsittelyyhteydessä. Avustuksella pitää tietysti olla sitten merkittävä vaikutus hankkeen toteuttamiseen, eli tarkoittaa sitä, että avustuksen myötävaikutuksella se hanke voidaan viedä läpi nopeammassa aikataulussa, laajempana, korkeatasoisempana tai sitten voi olla niinkin, että ilman avustusta hanke ei toteudu ollenkaan. Eli esimerkiksi isommissa investointihankkeissa yleensä se kokonaisrahoitus sitten
edellyttää sitä, että avustuskin on siellä mukana ja muutoin ei hanke voisi sitten käynnistyä ollenkaan. Ja tietysti sen hankekokonaisuuden pitää olla yrityksen kehittämisen kannalta merkittävä muutoinkin. Että tämä on tietysti aina tapauskohtaista harkintaa, joka tehdään sitten sen hakijayhtiön lähtökohdista. Tietysti kun on kysymys julkisista avustuksista, niin silloin tuossa myöntovaiheessa huomioidaan aina kilpailutilanne ja sen takia tiettyjä toimialoja ja esimerkiksi niin kuin puhtaasti paikallisilla markkinoilla tapahtuvaa liiketoimintaa on sitten jouduttu rajaamaan näiden avustusten ulkopuolelle. Sitten erittäin oleellinen asia on tietenkin myös se, että ensinnäkin se hanke toteutetaan täällä niin kuin meidän tukialueella. Täällä on henkilöstö ja toimipiste sillä yrityksellä, mutta sitten myöskin se, että voidaan katsoa, että ne hankkeen vaikutukset kohdistuu sitten tänne meidän alueelle. Kehittämisavustus suunnataan pääosin pienille ja keskisuurille yrityksille, ja tämä yrityskoon määrittelyhän tehdään aina viimeisimmän vahvistetun tilinpäätöksen perusteella, ja siitä tarkastellaan liikevaihtoa, taseen loppusummaa ja henkilöstön määrää. Ja tässä tarkastelussa voidaan huomioida myös yrityksen omistussuhteet, jos siellä on muita yrityksiä omistajina 25% tai sitä suuremmilla osuuksilla. Suurille yrityksille on mahdollista myöntää EAKR-rahoitusta investointihankkeisiin säädöksissä määritellyin kriteerein, eli siellä on sitten tiettyjä erityisehtoja, joiden täytyy toteutua, että suuryritys voi avustuksen saada investointihankkeeseen. Tukitasothan meillä on todella kannustavat tällä ohjelmakaudella myös investoinneissa. Eli investointihankkeellahan tarkoitetaan aineellisia ja aineettomia investointeja, eli ne voi käytännössä olla esimerkiksi tuotannon koneita, kalustohankintoja, mitkä tukee sitten sitä yrityksen niin kuin kasvua ja kehittymistä, tuotantotilojen rakentamista tai sitten ne voi olla myös ohjelmistohankintoja. Eli pienille yrityksille investointihankkeen maksimitukitaso on 40%, keskisuurille 30% ja suurille yrityksille 20%, mutta suurille yrityksille todellakin on vain tuo EAKR-rahoitus sitten mahdollinen, eli JTF-rahoitus, jota meillä nyt myöskin on käytössä, niin sitä ei voida suurille yrityksille myöntää ollenkaan. Kehittämishankkeet sitten voi tarkoittaa hyvin monenlaista tuotepalvelu- tai menetelmäkehitystä, kansainvälistymistä tai jotakin muuta yritykselle merkittävää kehittämistä. Kehittämishankkeessa kustannuksina voi olla asiantuntijapalvelujen hankintaa, oman henkilöstön palkkakustannuksia rajatusti siihen kehittämiseen liittyvien työpanosten osalta. Sitten siellä voi olla ulkomaan matka- ja messukuluja sekä myöskin sitten tuotekehitykseen liittyviä raaka-ainekuluja hankkeen sisällöstä riippuen. Kehittämistoimenpiteet on mahdollisia pk-yritysten hankkeissa. Avustus on enintään 50% ja se on pääasiassa de minimis-ehtoista. Ja tosiaan investointeja ja kehittämistä voi olla myös samassa hankkeessa mukana. Uutena tukityyppinä tälle ohjelmakaudelle meillä on tullut sitten nuo kertakorvaushankkeet, eli ne on luonteeltaan tällaisia uuden kasvuliiketoiminnan selvityksiä. Niissä avustus voi olla enintään 60% ja välittömät kustannukset enintään 60 000 €. Eli nämä on sitten hieman pienempiä kokonaisuuksia ja tosiaan niissä usein on tämmöinen niin kuin selvitystyyppinen luonne, jonka takia ne on myöskin sitten niin kuin tämmöisiä nopeasti toteutettavia, eli lähtökohtaisesti puoli vuotta on se hankeaika näissä kertakorvaushankkeissa. Näissä avustus maksetaan tuotosten perusteella, eli projektiseurantaa, kirjanpidon raportteja ei tarvitse maksatusvaiheessa näistä esittää, vaan se tuotos ratkaisee sitten maksatuksessa. Ja kertakorvaushankkeet on kokonaisuudessaan de minimis-ehtoista avustusta. Nykyään on mahdollisuus saada 30% ennakkomaksua myönnetyn tuen määrästä heti päätöksen yhteydessä, eli tämä helpottaa tietysti sitten sitä
maksuvalmiustilannetta siinä vaiheessa, kun hanke lähtee liikkeelle. Ja pieni myönnettävä avustus on 10 000 €, eli ne niin kuin tällaiset kaikkein pienimmät kehittämisen kokonaisuudet on kehittämisavustuksen piiristä sitten rajattu pois. Tämä kehittämisavustushan on luonteeltaan ja sisällöltään aika monipuolinen kokonaisuus sillä tavalla, että siellä voi olla monentyyppisiä hankkeita, kehittämistarpeita, joihin kehittämisavustuksella pystytään vastaamaan, mutta tietenkin meillä on sitten jonkun verran myös sellaisia tilanteita, rajauksia, mihin tämä tukimuoto ei sovellu. Eli tuon kilpailutilanteen perusteella on tehty tiettyjä rajauksia tuonne meidän rahoituslinjauksiin, eli kuluttajapalvelut, toiminta paikallisilla markkinoilla, liikuteltavan vuokrattavan kaluston hankinta ja urakointitoiminta on muun muassa sellaisia, mitkä sitten aika automaattisesti jää aina tämän avustuksen ulkopuolelle. Sitten samoin myynnin ja markkinoinnin toimenpiteet, verkkokaupat, tavanomaiset ohjelmistoinvestoinnit, puhtaat korvausinvestoinnit ja pienhankinnat on siinä määrin tavanomaista toimintaa, että niihin ei avustuksia sitten kohdenneta. Sitten me on tehty tiettyjä toimialakohtaisia linjauksia, joilla on haluttu täsmentää esimerkiksi valmistavan teollisuuden hankkeissa sitä, että avustukset niin kuin kohdennetaan tuotantotilojen investointeihin, eli tämmöiset puhtaat varastoinvestoinnit esimerkiksi on sitten tukien ulkopuolella. Ja matkailun osalta niin kuin tärkeä nosto on tuo, että kiinteistösijoitustoiminta, mukaan lukien huoneisto- ja mökkivuokraus, on sitten tämän tukimuodon ulkopuolella. Samoin myöskin tämmöinen niin kuin puhdas matkailupalvelujen välitysmyynti ja kaupunkikeskustojen majoituskapasiteetin lisääminen. Ja lisäksi sitten lainsäädännöstä tulee vielä joitakin rajoituksia, eli energiatoimialaan liittyvät asiat, kuljetusala ja sitten tuo maa- ja metsätalouden alkutuotannon harjoittaminen ja maataloustuotteiden jalostus ja kaupan pitäminen on sellaisia, mihin kehittämisavustusta ei voida myöntää ja niihin on sitten omia tukimuotojaan olemassa. No nyt tämän vuoden aikana sitten meillä on 2 jatkuvaa hakua avoinna. Ja jatkuva hakuhan tarkoittaa sitä, että hakemuksia otetaan käsittelyyn ja päätöksiä voidaan tehdä jatkuvasti, eli meillä ei ole erillisiä käsittelyynottoaikoja. Ja tosiaan nyt sekä JTF että EAKR-haut on auki. Ja tuo JTF on luonteeltaan samanlaista yritystukea kuin tämä perinteisempi EAKR-rahoituskin, sillä on sama lainsäädäntö ja rahoituslinjaukset. Eli vaikka tuon JTF-rahoituksen tausta on siellä turpeen energiakäytöstä luopumisessa, niin yritystukihankkeen ei kuitenkaan tarvitse mitenkään liittyä turvetoimialaan. Ja tällä hetkellä täällä Kainuussa ainakin nyt alkuvuoden aikana kaikki hakemukset ohjataan tuonne JTF-hakuun. Eli tällä JTF-rahoituksella on lyhyempi käyttöaika ja sen takia nyt sitten priorisoidaan sen käyttöön. EAKR:ssä sitten painopisteenä on erityisesti tuohon vihreän siirtymään liittyviä kokonaisuuksia ja nyt sitten noihin hakuilmoituksiin, kun näistä molemmista on siis omat hakuilmoituksensa tuolla eurojärjestelmässä, niin niihin päivitetään tietoa tästä hakutilanteesta vuoden mittaan. Eli siellä kerrotaan sitten, että kumpaanko hakuun sen hakemus kannattaa kohdistaa. Mutta erittäin tärkeää on tietysti keskustella näistä hankkeista ennakkoon myös meidän yritysasiantuntijoiden kanssa, jotta pystytään siinä suunnitteluvaiheessa sitten jo ohjaamaan hakemus oikeaan hakuun. Jossain vaiheessa voi tulla sellainen tilanne, että hakemuksia niin kuin pyydetään kaiken varalta jättämään kumpaankin hakuun, mikä pitää sitten huomioida siinä hankkeen aloitusajankohdassa, mutta näitä voidaan käydä sitten aina tapauskohtaisesti tarkemmin läpi. Tosiaan tuen hakeminen tapahtuu nykyään Euro 2021-järjestelmässä, jossa yrityksen puolesta voi asioida nimenkirjoitusoikeuden omaava henkilö ja muut henkilöt tarvitsevat sitten suomi.fi-valtuudet tuohon asiointiin. Ja tietysti aina on hyvä muistaa se, että huolellisesti täytetty hakemus ja kattavat liitteet nopeuttaa ihan merkittävästi sen hakemuksen käsittelyä, eli hankinnoistahan tarvitaan tarjoukset tyypillisesti siis ostopalveluista ja investoinneista ja myöskin sitten kokonaisrahoituksesta selvitykset. Ja jos on investointihanke kyseessä, rakentamista sisältävä hanke, niin sitten myöskin lupa-asioiden pitää olla kunnossa.
Eli perusohjeena tietysti juuri tämä, että kannattaa ottaa hyvissä ajoin yhteyttä yritysasiantuntijaan, kannattaa panostaa laadukkaaseen ja konkreettiseen hankesuunnitelmaan ja muistaa jättää hakemus vireille ennen hankkeen aloittamista. Minun lisäksi meillä Kainuussa yritysasiantuntijoina on Hyyryläisen Pauliina ja Karjalaisen Sanna, eli kehen tahansa meistä voi ottaa yhteyttä, niin mielellään jutellaan näistä hankkeista sitten lisää. Kiitoksia minun puolesta. Minä päätän oman esityksen tähän. Jos on tässä vaiheessa kommentteja ja kysymyksiä, niin voidaan niitä käydä läpi ja sen jälkeen päästetään Pauli sitten ääneen. Ei taida olla nyt kysymyksiä, niin olepa hyvä Pauli, jatka sinä. Joo, kiitoksia. Ja kerron tuosta EU:n maaseuturahoituksesta. Tämä maaseuturahastohan on suuri rahasto, eli siellähän on erilaisia vähän niin kuin yksiköitä. On rakennerahasto, joka tukee maataloutta, maatiloja, sitten on hanketoimintaa, hankerahoitusta ja sitten on myös nämä liiderit, eli alueelliset liiderihaut, toimintaryhmät. Mutta nyt keskitytään tähän minun esityksessä tähän maaseuturahoituksen yritystukeen, jossa on hyvin paljon samoja perusedellytyksiä, mitä Eijakin kävi läpi tuossa omassa esityksessä, että yritän vähän niin kuin kertoa niistä eroavaisuuksista ja minkälaisia hankkeita ja miten me toimitaan. Eli meillä on sähköinen haku ja meidän hakujärjestelmä on Hyrrä. Se löytyy tuosta linkistä, jos kirjoittaa Googleen Hyrrä tai Hyrrän ruokavirasto, niin tuo linkki varmasti tulee ensimmäisenä. Ja sitten meillä tukea voi hakea jatkuvasti vuoden 2027 loppuun, mutta me päätöksiä tehdään tämmöisissä valintajaksoissa, eli 2-3 kuukauden valintajaksoja. Kesällä taitaa olla tuo 3 kuukauden. Eli nyt on menossa 15.3. päättyä valintajakso, seuraava 15.5. ja 15.8. ja niin edelleen vuoden 2027 loppuun asti on näitä valintajaksoja. Tämä valintajaksot käytetään sen takia, että me voidaan sitten niin kuin valita hakemuksia, tietyllä jaksolla tulleita hakemuksia, niin ne niin kuin pisteytetään. Meillä on valintapisteet ja taulukot ja muut, minkä perusteella sitten valitaan rahoitettavat hankkeet tai yritystuet. Toki pisteytetään vain sellaiset, jotka on laaja asetuksen mukaan mahdollista tukea, eli täyttää ne edellytykset, mitä tuossa tosiaan Eijakin mainitsi. Maaseuturahasto ja maaseutuyritystuet, niin se tarkoittaa maaseutualuetta, ja Kainuussahan maaseutualuetta ei ole tuo mustalla oleva Kajaanin ydinkeskusta, että sinne maaseuturahastoyritystukia ei voida myöntää, mutta sitten heti tuonne Lohte ja Kettu, Hoikankangas, Heinisuola, niin sitten ollaan jo niin kuin maaseutualueella. Toki maaseutualueet on vähän erilaista, on kaupungin läheistä maaseutua ja on ydinmaaseutua ja harvaa asuttua, ja suuri osa Kainuustahan on ydin- ja harvaa asuttua maaseutua, johon tietysti me toivotaan erityisesti niitä hankkeita ja mihin me halutaan suunnata rahaa sinne harvaa- ja ydinmaaseudulle. Jota Kainuussa kyllä riittää, toki siellä on aina vähemmän niitä yrityksiä, mutta myös tähän kaupungin läheiselle maaseudulle tuetaan hieman pienemmät tukiprosentit, kun siellä ihan harvaa asutulla sitten voidaan myöntää. Eli täällä mennään ihan kadun mukaan, eli siellä kadun toisella puolella saattaa olla tukikelpoinen alue, kadun toisella puolella sitten ei. Toki tässä ydinkeskustassa pääasiassa, on tässä tietysti tätä teollisuuskylää, mutta muuten on tämmöistä asutusta ja muuta, mitä ei muutenkaan ole oikeastaan hakijoita. Meillä on 4 eri yritysten tukimuotoa, on investointi-, kehittämis-, toteuttavuustutkimus ja tämmöinen kuin maatilakytkentäinen yritystoiminta. Käydään niitä vähän läpi. Ja tietysti se, että minkälaisia hankkeita me tuetaan, niin tietysti pitää olla uudistumista, syntyy uusia työpaikkoja, yritys kehittyy, investoi uuteen, uusia palveluja, uusia tuotteita, uusia markkina-alueita. Eli semmoista korvausinvestointia, tavanomaista kehittämistä ei voida tukea. Ja tietysti kilpailutilanne on yksi semmoinen kriittinen, varsin jos mennään näihin
alueella oleviin palveluihin, että jos siellä ennestään on palvelua tarjolla Kainuussa tai kyseisessä kunnassa tai alueella, niin silloin me ei voida lähteä tukemaan uusia tai toimivia yrityksiä sillä toimialalla. Ja muutamat toimialat on tietysti suljettu pois, oli ne kuljetus ja liikenne ja metsäkoneurakointi ja maanrakennusurakointi tyypillisesti on niin kuin tuen ulkopuolella. Turvetuotantona sitä ei enää tehdä muutenkaan, mutta sekin on mainittu meille, että ei saa tukea. No, investointitukihan se tietysti on niin kuin rahallisesti suurin, eli meillä investointituen kustannusarvio voi lähteä 10 000 tuonne 1,5 miljoonaan ensiasteen maataloustuotteen jalostajilla tuonne 2 miljoonaan asti, ja tukitaso on 25–40%, riippuen siitä osoitteesta, missä se yritys toimii. Eli jos se on siellä harvaan ja ydinmaaseudulla, niin mikroyritys voi saada 40 ja pienyritys 35. Ja siinä Kajaanin keskustan lähellä, vähän ulkopuolella siitä keskustassa, mikä oli tukialuetta, niin siellä ne tukiprosentit on 25–30. Ja meillä mennään mikro- ja pienyrityksiin, eli alle 50 työntekijää ja taseet ja liikevaihtot alle 10 miljoonaa. Eli suuri osa on kumminkin menee tuohon mikro- ja pienyrityksiin. Ja keskisuurissa voi olla näitä ensiasteen jalostajia sitten. Eli meijeri tyypillisesti voisi olla Kainuussa, että ei meijereitä ole, mutta se voi olla marjanjalostajia tai jotain hillojen tekijöitä tai muuta, jotka on tässä ensiasteen jalostajissa. Eli ensiasteen jaloste, eli tämmöinen Annex 1 tuote on, puhutaan maataloustuote, että jos se maataloustuote, peruna on vaikka maataloustuote ja siitä tehdään Ranskan perunata, niin se on edelleen maataloustuote. Eli se on semmoinen niin kuin ehkä tyypillinen Annex 1 tuote, eli se on vielä tunnistettavissa se maataloustuote siitä jalosteesta, mikä tehdään, niin silloin maaseuturahasto on se oikea ja ainoa osoite, mistä voi sitä tukea hakea. Sitten on uusiutuvan energian biopolttoaineen tuottavat yritykset. Tässä on niin kuin osa tämän tyyppistä voi olla. Me ei tueta myös aurinko- ja tuulivoimaloita, mutta voidaan tukea tämmöistä haketta tai hakeyrittäjyyttä, lämpöyrittäjyyttä, biokaasulaitoksia korotetulla tukiprosentilla 50. Semmoinenkin Kainuuseen varmaan toivottaisiin ja toivotaankin tämmöisiä biokaasulaitoksia. Ja sitten voidaan myös tukea tämmöisiä laajennuksia, nykyisen laajennuksia tai uusia laitoksia tuohon biopolttoaineen tuotantoon. Tukiprosentti vaihtelee tuosta 20–30 ja aina 50 asti. No sitten meillä on tämä kehittämisosio, eli siinä meillä on kustannukset rajataan 5 000–100 000 meillä on välillä ja tukitaso on 50, eli se on sen yrityksen tuotteiden ja palveluiden tai toiminnan kehittämisen uudistamiseen tarkoitettu tukipuoli. Pääasiassa ostopalveluihin. Toki siellä voi olla jonkun verran palkkakustannuksiakin mukana, eli palkataan joku henkilö siihen kehittämishankkeeseen tai mahdollisesti siitä yrityksen sisältäkin, jos on sopiva henkilö, niin palkkojen osuus on rajattu sitten kumminkin puoleen siitä kokonaiskustannusarviosta. Hyvin monentyyppisiä, että näitä meillä ehkä määrällisesti on ehkä enemmän, mutta toki euroja on pienemmät kuin tuolla investointitukipuolella sitten, tai hankkeen koot on pienempi. Sitten meillä on aika tämmöinen vähän käytetty, ehkä tunnettavuuskin on ongelma, toteuttavuustutkimus, tämmöinen investoinnin toteuttamusselvitys, eli jos suunnittelee vaikka sitä biokaasulaitosta, niin voisi hakea tämmöisen esiselvittelyn toteuttavuustutkimuksen siihen investoinnin toteuttamiseen. Se voi olla 3 000–50 000 se kustannus, 3 000–50 000 se kustannusarvio ja siihen voi myöntää 50% tukea sitten. Ja tietysti toivotaan, että sen jälkeen se isompi investointi toteutuu, mutta jos se ei toteudu, niin sekin on mahdollista toteutustutkimuksesta. Selvitys osoittaa, että ei kannata, niin silloin se voi tämä jäädä ainoaksi toimenpiteeksi. Sitten meillä on vähän harvinainen, kun meillä on näitä maatiloja täällä Kainuussa, ja maatila ei välttämättä siihen perusmaatalouden enää investoi, että ei halua siihen panostaa, niin haluaa tämmöisen maatilakytkentään, sen liitännäiselinkeinon aloittaa siinä maatilan yhteydessä. Se on maatilamatkailua,
se voi olla jotain muuta, vaikka metalliverstas siihen pihalle tai jotain muuta. Maatilan yhteyteen erillinen saman Y-tunnuksen alle erillistä liiketoimintaa, jolla kumminkin on tämmöinen kohtuullinen tavoite, että siitä pitäisi sitä liikevaihtoa kumminkin syntyä vähintään 15 000 siitä liitännäiselinkeinosta, niin silloin voi antaa tämmöinen käynnistämistuki 5 tai 10 000 euroa siihen uuden yritystoiminnan aloittamiseen. Ja toki sitten se maatilakytkentäinen yritys voi sitten hakea myös näitä edellä mainittuja investointien kehittämisiä, toteuttavuustutkimuksia, mutta tämä käynnistystuki on pelkästään näille maatilakytkentäisille tarkoitettu tuki. Näitä me toivotaan muutaman saatan ohjelmakauden aikana, että toki nykymaataloudet on kasvanut niin isoksi, että välttämättä näitä liitännäiskeinot ei ole monellekaan maatilalle ajankohtaisia, mutta se on mahdollista. Maatiloja on toki monenlaista, voi olla marjatiloja ja muuta, että sillä voisi olla mahdollisuuksia talvellakin sitten toteuttaa jotain liitännäiselinkeinoa. Tämä on siihen oiva tukimuoto. Sitten vähän alusta poiketen, niin tämä yritysryhmä, niin tämä on hanketuki, mutta liittyy niin paljon yrityksiä, että minä aina otan sen tähän mukaan, kun myös itse näitä käsittelen sitten. Eli tämmöinen yritysryhmä, eli täytyy olla ensin hallinnoija, eli se voi olla kunta, se voi olla Kajaanin ammattikorkeakoulu, joku yhdistys, matkailuyhdistys tai muu tämmöinen voittoa tavoittelematon kehittämisorganisaatio, niin se on niin kuin tuen hakijana. Ja tämä tuen hakija kerää sitten siihen 30 yritystä, vaikka matkailualan yrityksiä Kainuusta, jolla on yhteinen tavoite, yhteinen kehittäminen, vaikka Kainuun matkailu tai jos on sotkamolaisia, niin Sotkamon matkailun kehittäminen tai Hyrynsalmen matkailun kehittäminen tai Suomussalmen matkailun kehittäminen tai Ylä-Kainuun matkailun kehittäminen. Se voi olla muukin toimiala toki kuin matkailu, mutta matkailussa on nähty hyviä esimerkkejä tästä, että kaikilla on se yhteinen tavoite saada niitä koti- ja kansainvälisiä asiakkaita tänne lisää, niin siihen tämmöinen yritysryhmä on ihan paikallaan. Ja tietysti mikä tähän houkuttelee on tietysti tukitaso, ainakin osittain 75% on tämä tuki niistä kustannuksista. Siinä voi olla myös selvästi sitä yhteisiä tavoitteita liittyvät yrityskohtaisia toimenpiteitä, eli jos ne yrityskohtaiset toimenpiteet, joilla yrittäjällä riittyy siihen yhteisen tavoitteen, niin voi olla niitä yrityskohtaisiakin toimenpiteitä, ja niissäkin se tukitaso on 75% sitten. Mutta se yhteinen kehittäminen on se pääpaino, ja sitä täytyy olla, ja sen osuus täytyy olla niin kuin merkittävä tai käytännössä suurempi kuin tuo yrityskohtaisten toimenpiteiden osuus. Ja hakijana on tosiaan kehittämisorganisaatio, kunta tai yrittäjäyhdistys, ja tämä vaatii jonkun verran työtä, tämä yritysryhmän kasaaminen, niin nyt on tullut uutena tukimuotona tämmöinen kertakorvaus tähän tai viljelijäyritysryhmään. Viljelijäyritysryhmä on samantyyppinen, mutta siinä on viljelijät sitten mukana, että ei ole, eli ne on maatiloja mukana tässä viljelijäryhmässä. Niin tähän voi hakea tosiaan tämmöisen kertakorvauksen 5 000 euroa, ja nykytiedon mukaan se täytyisi olla se mahdollinen hankkeen hallinnoija sitten, eli se voi olla se Kajaanin ammattikorkeakoulu, se voi olla kunta, se voi olla se yrittäjäyhdistys tai joku muu kehittämisorganisaatio, niin se voi hakea tämän 5 000 kertakorvauksen tähän hankkeen kasaamiseen. Ja toivotaan, että sen avulla sitten saataisiin tämä yritysryhmähanke jätettyä elylle ja aikanaan sitten mekin tehtyä siihen myönteinen päätös. Ja lopuksi minun yhteistiedot, eli minut tavoittaa tuosta puhelimella, sähköpostilla, ja sitten voidaan sopia konttorille käyntiä tai käydään sitten yrityksessä paikan päällä. Että näin. Jos tulee kysymyksiä, niin nyt ehkä on niiden aika sitten. Ja poistan tuon esityksen tuolta. Onko minulle tai Eijalle vielä kysymyksiä tässä lopuksi? Hiljaiselta kuulostaa. Jos ei tule kysymyksiä nyt, niin näihin asioihin voidaan
palata myöhemmin ja meidät tosiaan tavoittaa kyllä sitten puhelimitse ja sähköpostitse myöskin. Varmaan kiitetään osallistujia tältä erää. Tallennehan löytyy sitten tilaisuuden jälkeen tuolta Business Kainuun nettisivuilta. Ja ensi viikollahan meillä vietetään hiihtolomaa, niin tietotiistaikin on tauolla. Eli seuraava info on sitten 12. päivä maaliskuuta, jolloin teemana on omistajan vaihdokset ostajan näkökulmasta. Eli saadaan tietoa yrityskaupan rahoituksesta ja sopimuksista sitten silloin. Mutta kiitoksia tästä ja hei hei. Kiitoksia, hei hei.